No niin, jos maalaisreisinkin täällä. Tänään korjataan Tohatsun bensavuoto. Oon sen verran aikaisemmin tehnyt, että tohon on pistänyt tommosen letkun. Ja se pitäisi nyt saada kiinni. Teiltä etsitään joku sopiva tappi. Joka sinne on. Okei, no niin. Mä sain tähän tämmösen tulpan. Ja tää voitaisko tässä niin pitkälle kuin se menee. No niin, mä sain tänne tämmösen ruuvin, joka pitäisi estää, että tuotteet on bensaa. Ja sitten voidaankin siirtyä tuon pariin. Nyt se on auki. Päästään tutkimaan, että miten me saataisiin tuolta tuo reikä kiinni, ettei se vuoda bensaa. Aloitetaan putsaaminen sillä, että lyödään ruoston poistaja sinne. Sitten otetaan pesuväline. Hammasharja. Nyt kun siellä on ruosteenpoistoaine vaikuttamassa, jotenkin lähtee koittaa tämmöistä samantyyppistä menetelmää kuin tossa. Tää lyödään letkua ja sit joku tulppa siihen letkun päähän, mistä nyt otetaankaan. Mutta joo. Niin. Tästä tuli tämmönen. Tää ei vuotanut ainakaan pienellä testillä, joten katsotaan vuotaako se isossa kokeessa. Tankki irti. Päästään ropaamaan bensahanaa vielä. Vuotaa. Nyt lähdetään sen fiksailuun. Nyt meillä on tankki tyhjä. Bensat tuossa pullossa. Ja bensahana tässä käsillä. Kähän aleta purkamaan tätä. Niin. Toivottavasti tosta. Noin. Auki. Mietitään miten me tiivistetään tää. Niin että se ei vuoda bensaa tuon välistä. No niin. Toi kun on irti, niin mä otin tuolta siidin pois. Ja se taisi se ongelma selvitä sillä, koska tuossa on kierteet. Ja niitä ei ole tarpeeksi. No niin, mä pistän sinne oorenkaan väliin ja katsotaan, että mitä se sanoo nyt. Tuo. Ei se kyllä nyt vissiin ihan hirveästi vuoda. No niin, nyt se olisi kaikki kiinni. Tän pistetään litkutankkiin. Okei, tää video oli tässä. Tykkäsit, niin pistä tykkäys. Tilaa kanavaa, että voidaan pitää vaikka liveä. Se olisi moro.